Nyt kun sä olet hoitanut tekniikan kuntoon, niin eiköhän päästetä Ossi ääneen. Ei sitten, Ismo? Kyllä se on minä, joka on tän illan karaoke-isät. Menköön toi nakupetteri pitämään vaikka privaattishouta. Siinä on naapurisopu kukkeimmillaan. Näyttää nyt vähän siltä, että tässä on sattunut pieni sekannus, mutta malttakaa hetki, karaoke alkaa aivan tuota pikaa. Nyt takahuoneeseen molemmat. Mistä ihmeestä sä saat päähäs tunkea tänne? Mä pyysin Ismon karaoke-isännäksi. No niinpä tietenkin. No eihän me voitu tietää, että sä oot pyytänyt Ossiakin juontamaan. Juontamaan? Vai strippaamaan? Kuule, sä oot vaan kateellinen. En mä voin kuule ottaa paidan pois, jos sä siitä kiinni. Et voi! No miksi en voi? Ossi on julkis ja malli ja pelastaa tämän illan rahvaanomaisuudelta. Muuten mä en olisi ikinä suostunut koko karaoke-iltaan. Sitä paitsi mä olen saanut tästä illasta jo liksan. Sä saat pitää sen, mutta Ismo hoitaa illan. Ei vaan Ossi. No, eikö nyt voisi olla kaksi isäntää? Ei kai meillä ole muuta vaihtoehtoa. Villinä ja vapaana! Sua ei voi hangita! Kiitos Lassi, kiitos, kiitos. Se oli mahtava veto. Siinä oli syvää tunnetta ja rakkauden paloa. On se hieno huomata, kun laulajat, joten... Ja läpä lässyllä huomaa, että joku rakastaa omaa ääntään. Mutta me ei tultu tänne sua kuuntelemaan. Joten toivotetaan seuraava laulaja tänne, eli... Joka on Ismo Laitela! Wow! Mees puolakka pukemaan, sut on jo nähty. Aika kuulu kurjuuden, talon nousevan auringon, on turmellut mun nuoruuteen, talon nousevan auringon. Kyllä sä olet sinä puolakkaan joku, jos joku tässä on jotain turmellut. Äiti neuloi vaatteeni. No eipä ollut kummanen neuloja, kun noin vähilli vaatteisiin jäi. Mun faija, hän sai tuomion ja tiensä tyrmän vei. Eikö nuo kaksi moukkaa ymmärrä olla riitelemättä yleisön edessä? No aikamoista kukkoiluahan tuo on, mutta kuulostaa hyvältä. No mutta vois ne nyt päästää välillä yleisökö esiintymään. Kohta ne kyllästyy ja lähtee pois. Käänkö mä sanomassa Ismolle? Mäkin voisin yrittää puhua Ossille. No ei tässä enää mitkään yrittämiset auta. Tätä puhua, ilta on täys fiasko. Kas määränsä ei vältellä voi. Ja. Loppuaan ei vältellä voi. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Se oli tosi hieno kappale, mutta enemmän ton Ossin repertuaaria. Tyhjä tasku, mikä tyhjä tasku. Kyllähän tää kappale kertoo kuule susta. Vai ootko kenties unohtanut jo peliriippuvuutesi? Ossi, sulla taitaa olla ton muistin kanssa vähän ongelmia. Sanoko sulle... Pyramidi huijaus yhtään mitään. Kysy mies, joka huijas sairaalta vanhukselta miljoona omaisuuden. Taisi asua arkaa paikkaa. Mistä kuulun menet liian pitkään? Ja nyt riittää! Totisesti.
Hyvä, että sä murehdit sitä eilistä. Ossi ärsytti sua ihan tahallaan. Tulla sua lähteä siihen mukaan. Sen jätkän naama ei suuttumatta kattele edes Uuno Turhapurokaa. Vieläkin otsasuonissa tykyttää. Terve. Lähtikö puotipuksu eilen kotiin itkemään? Sulla tuntuu olevan niin kova halu olla esillä, että mä päätin jättää koko lavan sulle. Helena ja Isabella oikein tykännyt sun meuhkaamisesta. Ja suako ne muka kiitteli. Tuskin! Ei, lopettakaa nyt. Te käyttäytyy kuin pikkulapset. Kuule, mä joudun sun takia menemään Helenan puhutteluun. Mä että oikein pomon toimisto. Siitä kuule ittees vaan. Kuka se on? Helena. Lähetäänkö Helenan puhutteluun samaa matkaa? Sun toinailujen takia me ollaan molemmat vaarassa saada potkut. Siitä voit kuule syyttää ihan itteensä. Jätkä rupes leikkimään jotain karaokeisessa. Ei mun mitään edellytyksiä. Sun edellytykset? Ne rajoittuu siihen, että sulla on paljas pinta ja hito huonot jutut. Ai Helena, hei. Ja Isabella. Meillä on teille tärkeitä asiaa. Mä lupaan, että se eilinen ei enää toistu. Ei kun sen nimenomaan pitäisi toistua. Mm. Niin kummallista kuin se onkin, niin yleisö oli haltioissaan teidän toilailuistanne. Ja siksi me halutaankin, että te tuutte vetämään uuden karaokeillan yhdessä. Siis haluat sä oikein tosissas palkata meidät sen eilisen jälkeen? Yleisö teidät haluaa, ei me. En tässä ole mitään järkeä. Ootko sä Isabella mukaan samaa mieltä Helenan kanssa? No mä nyt en aina muutenkaan ymmärrä tämän kansan mieltymyksiä. Eli kyllä. Minäkin toivon, että te tekisitte sen uudelleen. Mites on? Mitäs täällä ihmetellään? No, toi sun vaimos toivoo, että mä rupeaisin karaoke-isännäksi yhdessä ton Juipin kanssa. Mä voin kertoa teille, että mä en suostu samalle lavalle, ennen kuin tolle laitetaan kuonokoppa. Kuulehan pallomaa. Luuletko sä tosiaan, että mä suostuisin juontamaan ihan tosta noin vaan sun kanssa? Hei, miettisitte nyt vaan. No kun se eilinen ilta oli menestys just teidän törttöilyjen takia. Mä en ala miksikään yleiseksi pelleksi. Voi kuule. Siihen junaan sä hyppäsit silloin, kun sä synnyit. Kekkuloit puoli alasti niiden hemppäkirjien kansissa. Nyt voitte ottaa pois laskuista. Minkä takia sä niin jyrkästi kieltäydyit, kun Helena pyysi sua juontamaan iltaa Ossin kanssa? Helena pettyi aika tavalla. No joo, onhan tää nyt siltä kannalta vähän ikävää. Miten mä nyt voin juontaa Ossin kanssa, kun mä en voi sietää koko jätkää silmissä? Mutta kun yleisö tykkäs aika kovasti. No joo, kyllä mä sen huomasin. Mutta puolakaan Aisa-pariksi mä en enää rupea. Kyllä Helena itsekin huomasi, ettei yhteistyöstä Ossikas tuu mitään. Nimenomaan. Sen Taliaivan kanssa menee homma kuin homma ihan pieleen. Hei, koko karaoken tarkoitushan oli piristää Helenaa ja edistää Amandan myyntiä. Mä tein sen, eikö se nyt riitä? No ei. Helena kuitenkin hommas sulla uuden työpaikan. Miettisit vielä. Hyvä on. Kyllähän mä Helenalle oon vasta palveluksen velkaa. No, mutta sä huolehdit siitä, että mä saan juontaa karaoke yksin. Ossi! Mä laskin eilisen myyntitulot ja yllättävää kyllä se karaoke-ilta oli menestys. Myös taloudellisesti. No sehän tietää varmaan palkan korotusta. Pikemminkin lopputiliä, ellet sä suostu juontamaan uutta iltaa Ismon kanssa. Et voi olla tosissasi. Voin. Ja olen. Kuule, Helena ei antais mulle potkuja tommosen pikkujutun takia. Kuule, tärkeämpi se teidän yhteiskeikka sille on kuin mulle. Mulla on sentään spa.
Ja sun on ihan turha esittää hankalaa. Kyllä mä näin, miten sä viihdyit valokeilassa. No, enää mä edes mahdu siihen samaan valokeilaan sen Ysmun kanssa. No syytä olis. Muuten sä saat alkaa etsiä uutta työpaikkaa. Ihan hyvin me vissiin vedettiin, kun yleisö tykkäs. Seppo sanoi, että Helenalle olisi hyvin tärkeää se, että me vedettäisiin seuraava keikka yhdessä. Isabella Hoks antaa mulle potkut, jos mä en suostu. Eli nyt olisi vähän niin kuin pakko saada meikäläinen mukaan, että sulta ei menisi työpaikka alta. Kyllä se on kuule sunkin duunipaikka tässä vuottuna. Mulla ei ainakaan varaa menettää duunia perheellisenä miehenä. Kun ei tosta salibisneksestä nyt mitään miljoonia tienaa. No okei, mä tarvin sun apua. Tehdäänkö se keikka yhdessä? Ossista ja Ismusta ei ole kuullut mitään. Pitää varmaan soittaa ohjelmatoimistoon ja kysyä sieltä karaoke-isäntää. Voit saattaa saman tien suoraan työvoimatoimistoon. Kummankaan ei tarvitse jatkaa täällä, jos se ne tämän vertaan voi auttaa työnantajansa. Terve. Mä tulin vaan ilmoittamaan, että mä teen sen keikan. Joo, sama täällä. Tää siis tehdään se yhdessä. Kiitos. Mä tulitan sen järkeis. Te pelastitte mun päiväni. Mun täytyy jatkaa nyt töitä, mutta puhutaan sitten illasta myöhemmin. Hei sitten. Hei. Sun on turha kuvitella, että mä välitän sun duuneista pätkääkään. Mä ajattelen tässä ainoastaan Helena. Ja oma duunias. Tää on tasan tarkkaan viimeinen keikka, jonka mä teen sun kanssa. Sen jälkeen mun ei tarvi sanoa sulle enää edes päivää. Sopii kuule varsin hyvin.